Sun nöyryys on lupaavaa. Siispä valinnan mä oikein tein. Sä itsesi olla saat. Oot kaikista sankarein. Tulehan! Mä työssäni on taitava. Oon tehnyt tätä ajasta aikaa. Hain sydäntä, mä rohkeita. Ja pelot rakkaudella voittavaa. Mut miks mä? Mussa ei oo rohkeutta. Vielä sä näytät ole huoletta. Mus ei oo pelastamaan maailmaa. Usko vaan kun sanon, sä oot Lady Bar. En tosiaan oo, mutta kokeile ei. Sä toisen mut sekoittaa kun tuot. Käy vaaroihin, mä karpaan haaveisiin. Sä voit olla ainoa itsesi. Miten niin? Anna mä selitän. Mä etsin nyt oon Lady Bugin tuhannesti. Vaaran tässä maailman sankariksi. Siksi aika pisimmän ja synkimmän yön on aina leikkiä paikalla touhussa työn. Me taistellaan pakoillaan ja ystävystetään. Sitten pelastutaan ja alusta aloitetaan. Se mahtavaa on nähtävää, kun tainot häikäisee. On vastenes, kun se on super kokkinellinen. Ai mikä kokki? Mäpä kerron, miksi tää kannattaa. Sä itses aivan uudeks luodossaa. Mä kotiini meen, et musta millään se johtaja saa. En oo se, ketä tarvitset. En oo Ladybug, en pärjää yksin. Ja vaikeuksissa tekosyitä keksin. En oo Ladybug. Jos et ala kuunnella, saat aimo löylytyksen. En pärjää yksin. Kärsivällisyyteni mun koki romahduksen. Ja vaikeuksissa.